Kim Juna, Korea. Katsoitte varmasti. Ennätyspisteet 72-24. Rosettin johtopinnat 6-7-90. Mutta Rosett on jo oman osuutensa täällä tehnyt. Kim Juna, hänen täytyy nyt lunastaa tuo osaamisensa myös jään tasolla. Katsotaan. Ja tämän vauhdikkaampaa yhdistelmää emme ole nähneet vielä näissä kisoissa. Kolmoisvippi, kolmoistulppi, todella kovasta vauhdista. Tässä joutuu Costnerkin nyt tuon vauhdin suhteen tiukoille. Ja sitten Lutz yhdistävistä askelista. Kim ei erehdy. Hän tuntuisi olevan myös yleisön suuri suosikki, koska Staples Arenan yleisö reagoi jokaisen hänen onnistuneen suorituksensa jälkeen. Taitavaa. Jos oli Costnerin askeltekniikka, sitä on myös Kim Junan meno. Todella nopeutta, dynaamisuutta, taitoa, huikea. ilmaisua, kaikkea. Sanattomaksi vetää. Ollaan hetki hiljaa. Kyllä. Loistava. Kim Juna vaihtoi valmentajaa. Hän lähti Pohjois-Amerikkaan, Kanadaan. Brian Orser on hänen valmentajansa nyt. Ja kyllä he ovat saaneet paljon aikaa yhdessä. Teknisesti hän ei ehkä niitä ohjeita paljon kaivannut, mutta sitten tuo kypsyminen urheilijana, siinä kokemuksen saaminen ja yhteistyö valmentajan kanssa on merkittävä, jotta kestää näitä kovia paikkoja, kuten tänään. Nyt ei enää ihmettele noita ennätyspisteitäkään. Ne tuntuvat jotenkin niin käsittämättömiltä. 72 pinnaa lyhytohjelmaan, mutta tuntuu siltä, että vastaus on saatu. Näyttö jäällä on annettu. Toki ollaan vasta puolimatkan Crowissa, eikä ihan siinäkään, koska vapaa-ohjelmasta pinnoja tulee enemmän, mutta kaksinkertainen olympialaisten hopeamitalisti Brian Orser on taatusti tyytyväinen näkemäänsä. Veikkaanpa, että kilpailun kärkipaikka vaihtuu. Kyllä, näin tulee käymään. Olisi ihme, jos ei näin kävisi. Mutta kovatasoinen on kisa. Kyllä tässä tämä kärkiporukkakin, jota tuonne 10 joukkoon ollaan soviteltu, niin sekin jakaantuu näköjään kahtia. Siellä on nuo 60 kerholaiset. Kyllä. Ja sitten on 50 kerholaiset. Aivan. Ja mitalitaistelu käydään siellä 60 kerholaisten joukossa ja sitten kamppailu hyvistä sijoista 6 joukkoon, 10 joukkoon käydään sitten tuossa 50 klubissa. Kyllä. Oli helppo etukäteen arvailla, että 8 luistelijaa on aivan ylivoimaista tässä MM-tasolla. Ja
No, sitten näemme vapaaluistelun jälkeen, onko näin. Ja sitten vasta tulevat seuraavat. Rochette 6790, Asada 6606, Ando 6412, Kostner 6318. He päälle 60 pisteen ja nyt sitten tulee seuraa tästä naisesta Juna Kim. Ai, ei voi olla totta. 76 pistettä, elementtipisteet 43-40. 9 pisteellä kilpailun kärkeen. Ja nyt puhutaan pelkästään lyhytohjelmasta. Aivan käsittämätön pistesaldo.